ihan Senaatintorin kupeessa ja hieman luusia tunnelmissakin. Minä olen Anna Avala ja tässä mun vastapäätä on Virpi Blom. Ja me ollaan tosiaan Nordpatrolista ja mehän päivät pääksytykset, niin suunnitellaan verkkopalveluja ja valmistellaan niissä projekteissa, mutta me emme toteuta niitä ollenkaan, joten siinä mielessä niin me ollaan ihan tämmöinen teknologioista ja toimittajistakin riippumaton yritys. Ja mitä tänään niin tehdään, niin katsotaan vähän, että minkälaisia asioita on tulossa. Eli me puhutaan tietysti näistä navigaatioista ja varsinkin tämän meidän hieman hapuilevan alun jälkeen on hyvä sanoa muutama käytännön asia. Eli jollain demoefektillä pitää tulla sisään. Kyllä. Tämä webinaari tallennetaan ja kaikki saa tämän tallenteen sen jälkeen. Ja esittäkää noita kysymyksiä tuolla chatissa, että mennään tässä aika hyvää tahtia, joten ei ehditä sitä niin hyvin katselemaan, että palataan niihin sitten lopuksi. Esittelyosuus tässä on noin 55 minuuttia ja yritetään niin kuin siinä pysyä ja sen jälkeen otetaan noita kysymyksiä vastaan. Ja jos joku teistä tippuu täältä jossain vaiheessa, niin kokeilkaa uudestaan ja parhaiten kyllä. Tai sanotaan, että ehkä Chromea voi eniten välttää, niin sillä pääsee. No niin, ja nyt tästä päästään sitten tähän tämän päivän agendaan. Eli mitä me puhutaan, kun puhutaan navigaatiosta, niin puhutaan hampurilaisista, puhutaan kertyvistä valikoista, puhutaan hybridimalleista ja sitten vähän, että minkälaisia malleja on muualta tullut. Eli me puhutaan erilaisista hyvistä ja huonoista tavoista ja se, että miksi me puhutaan näistä, niin koska nämä on siellä meidän työpöydillä joka päivä. Ja kyllähän verkkosivustokonseptin kannalta on ihan ensisijaisen tärkeää se, että miten siellä sivustolla liikutaan. Halutaanko, että selaillaan, halutaanko, että mennään navigoiden. Ja kohtahan me päästään 10 esimerkkeihin kiinni. Ja ne on tietysti tosi kiinnostavia ja te pääsette kuulemaan sitä, miten me niitä katsellaan. Eli kyllä mä sanoisin, että ihan popcornit esiin ja hatusta kiinni, että eiköhän lähdetä matkaan. No mua vähän kävi naurattamaan, että tulikohan pistettyä vähän klikkiotsikkoa tälle, koska eihän nämä navigointimallit ja trendit niin ihan vuosittaisella syklillä ehkä vaihtele, että en osaisi mennä sanomaan, että mikä tämän vuoden trendi on, niin siinä mielessä nämä on aika pitkäkestoisia asioita kuitenkin, että millä tavalla, millaiset asiat on muodissa ja mitkä menee pois muodista. Ja tähän meidän tunnin istuntoon, eihän tähän kauhean syvällistä paneutumista mahdu oikein mihinkään asioihin, niin sen vuoksi tämä on rajattu niin, että me ei puhuta kaikista niistä mahdollisista navigointimalleista tai mekanismeista, mitä nyt sivustolla voi olla, vaan keskitytään tänään nyt niihin valikoihin ja niiden niin kuin tähän päivään ja tulevaisuuteen. Ja sitten kun me puhutaan valikoista, niin sekin on syytä rajata siihen, että valikoitahan tavallisesti voi näyttää sivuilla vain silloin, kun ne mahtuu sinne. Eli että me puhutaan aika lailla näistä desktop-näkymistä juuri sen vuoksi, että niissä on jotain järkeä näyttää niitä valikoita. Et sitten ne on ne mobiilinäytöissä ja mobiilitaitossa olevat valikot tai navigointimallit, niin onkin vähän asia erikseen, mistä olemme suunnitelleet pitämään seuraavaa webinaaria. Tuossa varmaan sitten jahkavuosi on vaihtunut. Ja se on hyvä, että Virpi ottaa välillä vähän realismia tähän, että ei päästä ihan keulimaan tässä, mutta mikä olisi hyvä navigointimalli, niin siis eihän ne nyt mallit itsessään ole hyviä tai huonoja, vaan siis se kysehän on siitä, että miten hyvin se sopii kullekin sivustolle. Ja se on sellainen asia, mitä me halutaan tänään alleviivata. Jos sulla on tiukka tietosivusto, niin onhan se tärkeää löytää napakasti se tieto, päästä sen äärelle ja sit niin kun, ei niinkään selailla fiiliksen perusteella. Eli siis ei ole hyviä ja huonoja, on paremmin soveltuvia ja huonommin soveltuvia. Kyllä. Ja missä ryhdytään navigoimaan? Miten se käyttäjä nyt sitten tarttuu siihen johonkin malliin tai valikoon? No, tähän on nyt yksinkertainen vastaus, mistä navigointi alkaa Googlesta. Eli se on kyllä varmaan meille kaikille ihan semmoinen tyypillinen tapa. Joko me laitetaan sinne joku tarkka haku, millä lähdetään, ja me laskeudutaan toivon mukaan sen äärelle. Ja meillä voidaan olla aika syvälläkin siellä
siellä sivustossa. Ja sitten me siitä jatketaan. Tai sitten me voidaan kirjoittaa Googleen sen organisaation nimi ja päätyä sinne etusivulle. Ja sitten me ollaan siellä etusivun kohdalla. Ja kyllähän etusivu on tosi merkittävä niin kuin muutenkin, että jos ajatellaan, että on laskeutunut sinne syvemmälle ja sitten sieltä rupeaa vähän hapuilemaan, että mihin tästä lähtisi. Etusivu, sieltä pääsee ainakin sit niin kuin menemään. Että se on keskeinen paikka. Joo, kyllä, koska eihän kukaan nyt halua erityisesti navigoida, että olisipa ihanaa, kun oikein pääsisi navigoimaan tai käyttelemään jotain valikoita, vaan että siinä kohti vasta, kun oikeasti sitä tietoa lähdetään etsimään, niin siinä kohti johonkin tämmöiseen napanuoraan tai pelastusrenkaaseen yritetään tarttua. Niin ja siitä muodostuu se palvelupolku. Kyllä, niinpä niin. Jos nyt sitä miettii, että mikä niissä on trendikästä niissä valikoissa, niin tämähän on nyt tämä yli 10 vuotta kestänyt trendi siitä, että minkä se mobile first-ajattelu aloitti. Et silloin kun alkoi nuo kännykät yleistyä, niin siinä kohti ryhdyttiin löytämään ikään kuin tämä hampurilaisvalikko, eli siis se menunappi, joka on ainoa, mikä sinne mahtuu siihen mobiilinäkymään. Niin sitten kun se oli niin kivasti ja jotenkin trendikkäästi sinne mobiilinäyttöihin laitettu, niin sitten näitä ryhdyttiin viljelemään ja käyttämään myöskin noissa työpöytänäytöissä. Että tämähän on ollut nyt se pitkä trendi, että tätä ihan samaista identtistä kokemusta, mikä on siinä mobiilissa, niin sitten sitä samaa hampurilaisnappia tai menunappia tai uunin luukulta näyttävää palikkaa niin on sitten viljelty myöskin työpöytänäytöissä. Mitä se Virpi nyt sanoi tästä, että me ollaan tämmöisellä trendivebinaarissa, ja nyt kun on huomannut, että ne on ruvennut vaihtaa 3 pientä viivaa 2. Ei me voida enää puhua hampurilaisvalikoista tai uuninluukoista. Meidän täytyy keksiä nyt joku uusi. Sille pitää keksiä joku uusi maisema- ja sumumerkki, mutta menunappihan se on. Onko tässä susta jotakin nyt erityisen hyvää tässä ratkaisussa? No siis kyllähän siinä on paljon hyvää silloin, kun halutaan antaa sille ylätunnisteelle tilaa. Se voi olla tuommoinen matala ja simppeli, tuommoinen niin kuin tiivis. Ja tuossakin meidän esimerkillä, niin sinne saa hyvin hakulaatikon esille, kun halutaan korostaa hakua. Ja tälläkin sivustolla se on tosi isossa osassa niin kuin se, että miten haku toimii ja miten siihen halutaan niin kuin käyttäjiä kannustaa. Että kyllähän ehdottomasti. Ja sitten niin kuin toinen esimerkki, että tässäkin on iso, leveä, näyttävä kuva, video, niin silloin turhat karsitaan sieltä sitten pois. Niin onhan se totta, että kun se on vaan tuommoinen yksi nappi, niin se mahtuu kauhean tiiviisti ja kivasti yhtenä nappina tuohon tilaan, niin että se ei vie samalla lailla sitä niin kuin huomioarvoa, että sinne ei ole tekstejä ja sanoja, mitä käyttäjän pitäisi jotenkin ahdistavasti lukea. Mutta minuahan tässä heti sitten häiritsee, että joo, tilaa säästyy, mutta mihin sitä säästynyttä tilaa sitten oikein käytetään? Et sit usein tuntuu siltä, että kun se menunappi sinne lyödään, niin sitten siellä ylätunnisteessa ei olekaan mitään muuta kuin se nappi. Et sitten siellä on sitä valkoista tilaa huutamassa valkoisuutta ja tyhjyyttä. On toki miellyttävän rauhallista ja tilankäytöllistä hyvää, mutta sitten siihen ei oikein keksitä, että mitä tällä tilalla tehtäisiin. Niin siinä mielessä tuntuu niin kuin kurjalta, että no, mitä se nappi nyt siinä oikein, että mihin tätä tilan säästöä käytettiin. Kun se taas, mikä siinä tyhjyydessä siinä, että siinä ei ole sitä päävalikkoa lukemassa, että siinä on vain nappi, jossa lukee, että valikko tai menu, niin se on helposti taas sille käyttäjälle sille niin kuin orvoksi jättävää, että se ei kerro mitään siitä sivustosta. Että kun mä en näe niitä päävalikon sanoja tuossa, niin mä en tiedä yhtään, että missä palvelussa mä olen, mitä sisältöjä täällä on tai missä osiossa niitä mä mahdan olla. Että tässä nyt on esimerkki, jos olisin kirjoittanut Googlen kautta, että haen Espoosta omakotitontteja ja laskeutuisin tämmöiselle sivulle, niin tämä ei tosiaan anna mulle oikein mitään sitä kontekstia, että minkälaisia osioita täällä olisi, että tältä sivulta näin orpona mä vaan lähden nyt sitten surfailemaan, jos mun pitäisi miettiä, että missä ne nyt on vaikka ne yritystontit, taikka millä tavallahan nyt sitten se tapahtuisi se omakotitalon rakentaminen, saisinko rakennuttaa. Et kyllähän tietysti nokkealla käyttäjä osaa noista murupoluista tunnistaa sen, että minkälaisessa rakenteessa tässä ollaan, mutta kyllä se valikko jättää vähän tyhjäksi. Ja sitten kun mä lähtisin tästä nyt navigoimaan siihen, että en mä halukaan sitten niin kuin tämmöisiä omakotivaita niin kuin yrityksen, missä olisi yritystontit, niin sitten mun pitää niin kuin mennä sinne valikkoon
ja sitten ryhtyä siitä niin kuin avaamaan sitä valikkoa, ja sitten jos sieltä paljastuu, mitä paljastuu, niin tuosta ikään kuin aloittaa se surffaaminen uudelleen, että onkohan menisikö mä tästä sitten noihin työasioihin vai noihin asumisen asioihin. Niin tuossa mielessä minä olen ilman muuta sitä mieltä, että se niin kuin päävalikon näyttäminen tässä työpöytänäkymässä, johon se mahtuisi kivasti siihen tilaan, johon muuten jäisi aivan tyhjää tilaa, niin onhan se nyt niin kuin oikeasti hyödyllistä käyttäjille näyttää niitä sanoja siinä. Että toi vaikka Marttojen yksi esimerkki tuossa, että vaikka ihminen ei tietäisi yhtään mitään siitä, mitä Marta tekee, niin kun se tämmöiselle sivulle laskeutuu, niin se pystyy tuosta suoraan ihan vaan yhdellä vilkaisulla näkemään, että tuolla on tämmöisiä sanoja niin kuin resepti tai ruoka tai puutarha tai omat rahat, niin kyllä siitä niin kuin välittyy valtava määrä informaatiota siitä, että mistä Marta puhuu, mitä niiden asioihin kuuluu. Niin tässä mielessä niin kyllä minä tämmöisenä käytettävyysnatsina, niin kyllä minä mieluusti niin kuin kannustaisin siihen, että käytettäisiin niitä valikoita, kun ne kerta siihen istuu niin kivasti. Niin, nyt Martoilla oli hyviä pieniä sanoja sinne, mutta entä kun niitä sanoja on 20 ja niissä jokaisessa on 25 kirjainta ja niitä sanoja on jopa 2, niin mitenkäs ne sitten sinne tungetaan ja entäs sitten, jos se muu organisaatio ei ole sitä mieltä, että nämä täytyy saada tungettua, niin onhan se ainakin ehkä sitten sellaisen, voisi sanoa, että ajattelun tai sitten muun sitkeyden ja niin kuin kompromissien teon välttelyä, että jos niitä lähtisi sitten sinne alanavigaation laittamaan. Että tuossa meillä on esimerkkejä kuntasivustoilta siitä, miten niin kuin sanoja löytyy tai sitten miten niitä voidaan laittaa eteenpäin. Ja kyllähän se tuommoinen erillinen valikkonäkymä, niin kyllähän siihen saa hyvin muotoilla eri tavalla sitä sanoitusta sen käyttäjän ohjaamiseksi. Totta. Onhan se, että kun sun ei tarvitse jänkeä kaikkia niitä sanoja siihen yhdelle riville päävalikoksi, vaan ne voi kätkeä tällaiseen isoon näkymään, joka avautuu erikseen, niin kyllähän tuohon nyt mahtuu ihan toisella tavalla pitkiä sanoja ja paljon sanoja. Ja että siihen niin kuin saa survottua niitä asioita, jos niitä ei onnistu tiivistämään vaikka niitä sivustonsa pääosioita kyllin pieneen lukumäärään. Mutta sitten taas toisinaan, niin kyllä minä truputtaisin siitä, että usein sitten kun kerta mahtuu sinne, niin sitten sinne tulee laittaa vähän liikaakin niitä sanoja. Että näissä näkyy olevan myös pikkusen helmasyntynä se, että sitten kun päätetään näyttää siinä jotain, niin sitten siinä näytetään ihan kaikkea ja kaikenlaista ja monenlaisessa hierarkiassa ja monenlaisia sanoja, niin että sitten yhtäkkiä tuosta, kun se menuvalikon näpsäyttää käyttäjä auki, niin sitten siinä näkyykin ziljoona erilaista sanaa, ja sitten se, koko se menuvalikon lukemiseen menee 10 minuuttia, kun yrittää siitä niin kuin hahmottaa etsimäänsä, niin eihän tämäkään nyt kauhean niin kuin osuva tai käytettävä tai tehokas navigointimalli ole, jos noita ei saa hillittyä noita sanojen määriä. Ja tässä mielessä kans siinä, että musta noissa näkyy noissa menunapin valikkoratkaisuissa tai hampurilaisvalikoissa se, että ne periytyy sieltä mobiilimaailmasta. Et kun mobiilitaitossahan kuitenkin aika siististi saa tuollaisia sanalistauksia, että niissä mobiilitaitoissa joutuu jo vähän ajattelemaan, että mitä siihen mahtuu ja miten niitä siinä kohti esitetään. Niin, että kun tämä on tästä lainattu ja varastettu se malli sit vaikka niihin desktop-näkymiin, niin niissä usein käy niin, että se valtava lakana, joka sieltä avautuu, niin se on jotenkin, siinä on joko niin sekavasti niitä asioita tai sanoja, että niistä ei saa selvää. Jos se on huonosti tehty, niin niihin saattaa tulla se hissikin, että sä joudut siis niin kuin vielä scrollaamaan tuommoista lakanaa. Ja sitten jos se yhtään se sulkemisnappi sieltä katoaa, että käyttäjä oikeasti niin kuin kömpelömpi käyttäjä ei edes tajua, että missä mä nyt olen ja mikä mulle tästä aukenikaan, niin kyllä se lakana voi olla aika hämmentävä. Että tästä minä ruputtaisin ihan, että eikö ongelma, voiko tämän korjata jollain? No, ehkä sitten muotoilemaan niitä sanoja oikein mukavasti sinne jättilakanalle, niin kuin tässä tällainen asiantuntijaorganisaatio on tehnyt, että lähtee sillä tavalla niin kuin hyödyntämään sitä tavallaan tällaista trendikästä tapaa tehdä niitä isoja lakanoita. Totta. Mahtuuhan tuohon, niin tietysti tuossakin meidän
lakanassamme niin on taitettu, niin kuin, että siinä on artikkelikategoriat erikseen ja sitten niin kuin sivujen navigointi erikseen. Ja sitten on tuommoinen ihan, että ota yhteyttä ja katso tästä näin, että kyllähän tuohon saa niin kuin silleen mukavaa ja päräyttävää taittoa. Nielen sen, joo. Mutta sitten taas toisaalta, niin kyllähän se hampurilaisvalikko voi olla niin kuin hyvin rauhallinenkin. Että tässä on niin kuin tuolta Itä-Suomen yliopistosta esimerkki, että siihen menunapin alle tuodaan ne sellaiset keskeiset pääosiot, mitkä oppilaitosten sivuilla on niin kuin toisaalta totuttu, että ne on siellä, ja niistä muodostuu se pääosio. Eli siellä on ne tärkeät asiat, mitkä pitää olla, ja niihin pääsee niin kuin helposti siitä menemään. Totta niin, ja tuossa taitossahan tosiaan, kun se ei ole se lakana, vaan se on niin tuommoinen rauhallinen lista, niin onhan niin kuin ymmärtääkin tosi yhdellä silmäyksellä, että tässä mulla on se navigointivalikko. Mutta senhän just sit se motorinen kömpelyys minua tuossa käy heti ahdistamaan, että se kuitenkin sit pitää erikseen käydä avaamassa se valikko. Että minkä vuoksi se valikko ei nyt seisoisi siinä jo valmiiksi siinä sivulla, jos se siihen kerta mahtuisi. Että musta siinä yhden menunapin takana olevissa valikoissa on just se ongelma, että kun käyttäjä on lukenut niin kuin sen yhden sivun, josta se ei ole löytänyt etsimänsä tietoa, vaan sen pitäisi nyt ryhtyä navigoimaan. Niin se joutuu niin kuin hinautumaan taas sinne oikeaan ylänurkkaan, mikä on niin kuin motorisesti kauempana kaikesta, että siirtelee hiirtänsä sinne ja kliksauttaa sieltä auki sen valikon ja usein kliksauttaa siitä vielä jonkun toisen tason auki ja sitten menee siitä jonnekin sivulle ja sitten kun se tulee sinne sivulle, niin ne valikot katosivat ja hävisivät, sille ei ole enää mitään niin kuin muistinjälkeä eikä sitä napanuoraa siitä, että missä mä oikein olinkaan. Ja nyt kun se lukee tuota sivua, jolle sitten päätyy ja jos se siitäkin huomaa taas, että eihän tämä ollutkaan se, kun se oli varmaan se viereinen, mikä se oli se ylempi tai alempi niistä, niin sitten alkaa tämä sama rumpa uudelleen, että joutuu hinautumaan sinne yläkertaan avaamaan sitä hampurilaisvalikkoa ja sieltä jälleen niin kuin orientoitumaan uudelleen, että mihin mun pitikään mennä. Että tässä mielessä siis, jos minulta kysyttäisiin, niin se, että kun tyypillisesti noihin näkymiin mahtuu ihan sen, niin kuin se uniluukun rinnallekin, niin mahtuisi se, että entäs jos se päävalikko vaan avattaisi ihan päävalikoksi sinne ylös. Ja sitten se voisi olla, vaikka se kakkostason valikko, voisi olla ihan siinä sivulla silleen sivuvalikkona, niin että tuosta olisi niin kuin motorisesti tosi kätsyä siirtyä sivulta toiselle, ja sulle tulee joku muistijälki siitä, että millä sivuilla mä oon käynyt ja millä en, tai että mikäs näistä sisarussivuista tässä nyt olisi se, mitä mä tarvitsin. Mutta kumpa sä itse mieluummin käyttäisit? No siis mähän vastaan, että molempi parempi, koska nyt me tullaan taas näiden trendien äärelle. Eli tästähän on yhdistelmäratkaisuna sitä, että tehdään siihen päävalikko, missä on ne muutamat keskeiset sanat, ja sitten on menuvalikko, josta tuleekin sitten vielä jotain ehkä lisää. Eli että se menuvalikko tavallaan täydentää sitä, mikä on nyt se ydinselkäranka ja mistä tahansa sinne sivustolle niin kun päätyykin, niin on aina näkyvissä se, että mihin voi seuraavasti mennä ilman mitään turhia kliksutteluja. Ja sitten kuitenkin niin se lisäasia on sitten siellä. Otatko sä nyt tämän vastaan? Kyllä mä hyväksyn tämän siis just siinä kompromissina, että silloin kun kuntotaito tuntuu siltä, että sivustolla on niin kuin 20 pääosiota, ja sitten painitaan niistä niin kuin edes sitten kouralliset 4 tärkeimmäksi, jotka nostetaan siihen valikkoon, ja sitten sinne hampurilaisen taakse voi laittaa niitä vähän niin kuin toissijaisia. Niin tuossa on minusta kyllä mieltä, joo, en ollenkaan käy tuomitsemaan. Mutta joka tapauksessa siis minä sanoisin, että jos nyt suinkin vaan pystyt jonkun valikon keksimään ja työstämään ja saamaan aikaiseksi, niin niitä mieluusti laitettaisiin sen sijaan, että sulla on pelkästään se hampurilaisnappi siellä. Mutta sitten onkin 1000 taalan kysymystä, millainen se niin kuin olisi. Että miten se nyt sitten valitaan, että millainen valikko sinne sivuille laitetaan. Niin näissähän se helmasynti taitaa näissä olla se, että siinä kohti, kun suunnittelijat surffaavat muilla saiteilla ja käyvät katselemasta, minkälaisia navigointimalleja sitä onkaan, niin siellä törmätään johonkin just semmoisiin joko trendikkäisiin tai ihaniin tai sydäntä lämmittäviin tai omasta mielestä nätteihin. Wow. Missä on nimenomaan sitä vau-efektiä. Ja sitten otetaan semmoinen, missä on vau-efektiä ja laitetaan se sinne omille sivuille ihan yhtään ajattelematta, että soveltuuko tai istuuko se sinne. Niin tässä mielessä tämä meidän motto tässä olisi se parasta viisaasti, että jos jostakin käyt kopioimaan, niin kopioi edes nyt niin kuin samankaltaisesta sivustosta kuin mikä se omassa on.
Ja tässä mielessä, että nyt voi ajatella, että niitä sivustojen niin kuin funktioita ja tyyppiluokkia olisi nyt ainakin tuommoista 3 tyyppiluokkaa, joista taas ihan on me ravisteltu tämmöiset jotenkin nolot nimet niille. Mutta jos meillä on se semmoinen niin kuin PK-sivusto, joka viittaa vaan sen niin kuin sivusto, että pieni tai keskikokoinen sivusto, jossa on niin kuin sivuja vähän, että se on se sun alle 50, ja jossa niin kuin, että se käyttäjä varmasti onnistuu surffaamaan ja löytämään etsimänsä sivun, tai ylipäätään sitä kannustetaan vaan pyöriskelemään siellä sivustolla, että se navigointi ei ole niin kauhean tärkeää. Ja sitten meillä on tämä osasto niistä tietopalveluista, missä on sadoittain sivuja, ja jotka on tarkoitettu siihen niin kuin informaation tarjoamiseen, joissa käyttäjien onkin tarkoitus tulla etsimään joku täsmätieto siihen kysymykseen, mikä niitä hetkauttaa. Ja sen vuoksi niin kuin tuommoiselle sivustolle on niin kuin pakko laittaa navigointimallit kuntoon, että käyttäjä löytäisi tehokkaasti se etsimänsä tiedon. Ja sitten meillä on vielä tämä osasto niitä sivustoja, joissa on tuhansia sivuja, joissa on niin kuin taas hirveän paljon sitä tavaraa, joita me nimitetään oliovarastoiksi siksi, että ne nyt tyypillisesti sisältää niin kuin pallomeressä olioita, niin kuin artikkeleita tai verkkokaupan tuotteita tai jonkun asiantuntijapalvelun niin kuin palveluesittelyitä tai koulutusten jotakin koulutuskortteja tai jonkun julkaisuarkiston julkaisuja. Niin näihin varmaan nyt sitten pitäisi kuhunkin keksiä vähän erityyppinen niin kuin tuo navigointimalli. Niin jos se on esimerkiksi nyt sitten tuommoinen PK-sivusto, niin mikä sitä leimaa, mitä sille pitäisi keksiä? Tuossa mitä äsken sanoitkin, niin nämä on suht pieniä verkkosivujen määrällä mitattuna, joten siinä mielessä niin kun, se ei ole tärkeintä pitää huolta siitä, että kävijät johdatellaan niille tärkeimmille sivuille, kun jos vaikka niin kun valitsee tuoltakin vaikka pääosioita, tai sitten tässä tämmöinen 2 oven malli, valitsee niin kun sieltä sen oman niin kun sisältökokonaisuutensa, niin voi tavallaan luottaa, että sieltä löytyy se sisältö. Koska tämmöiset niin kun pienet sivustot, niin on harvoin niitä mitään tietopalveluja tai niitä oliovarastoja, vaan niin kun rajallisella määrällä sisältöjä, missä pelataan. Silloin niin kuin ne ensisijaiset tarpeet, niin ne on paljon enemmän niitä mielikuvallisia. Että se palvelutehtävä tehdään muualla kuin siinä verkkopalvelussa. Eli nyt niin kuin sillä sivustolla on erilainen merkitys. Ja jos tuossa katsoo vaikka tällaista esimerkkiä, jos pääsette kokeilemaan tuollaista kanadalaista MB Creativein verkkosivua, niin te huomaatte tosi nopeasti, että tämähän on aika niin kuin yllättävää, elämyksellistä. Eli nyt mä voisin kuvitella, että tämänkin digitoimiston niin kuin, tavoite on nyt niin kuin vaikuttaa sit sillä omalla luovuudella ja sitten niin kuin tavallaan toi navigointikin niin on enemmän semmoista selailtavaa ja mielikuvien luomista. Että nyt ei ole se joidenkin tiettyjen tietojen löytäminen se tärkein juttu. Ja sitten hei, tuossa on päänavigaatio edessä tai olemassa, vaikka niin kuin silti toi pelaa enemmän tuollaisella selailulla. Ja sitten jos katsoo lähempää esimerkkiä vaikka Solitalta, niin mun mielestä tuossa kanssa niin kuin toi näyttökuva, mikä tuossa on tuommoisesta niin kuin pääosion sivustosta, aika hyvin paljastaa sitä, että eihän tätä nyt ole tarkoitettukaan sillä tavalla, että sitä sillä tavalla lukisi, vaan sitä selaa ja niin kuin kokee sitä. Ja jotenkin mun mielestä toi navigaatiokin niin kuin vie vielä siihen selaamiseen. Tässä on ihan erilaiset niin kuin tarpeet sillä sivustolla, mikä sen tehtävä on. Ja sitten taas, kun päästään tähän trendien äärelle, niin ei pelkästään näillä pienillä sivuilla, myös muilla sivuilla, niin on tullut tämmöinen niin kuin trendi siihen, että halutaan luopua noista kakkostason valikoista, että se selailukokemus siellä jatkuu. Ja niin kuin tuossa nyt oli puhetta, että kyllähän näillä pikkusivustoilla on ihan siedettävää, ja varsinkin koska ne elementtien on tarkoitus niin kuin viedä ja houkutella ja niin kuin koukuttaa ja muuta, niin silloin se on niin kuin siinä mielessä ok. Onko sun vaikea niellä tätä? Se on ja ei. että kyllähän musta siis, että se responsiivisen taiton myötä, kun me tultiin just siihen, niin kuin sen asian äärelle,
että meillä niin kuin, että käytetään sitä sivun leveyttä, oli se sitten tablettitaitto tai se kännykkätaitto tai sitten desktop-taitto, niin se, että koko sivu täyttyy niistä elementeistä, mitä siinä esitellään, että sivu on täynnänsä sisältöjä eikä mitään tyhmiä valikoita. Niin siinä kohti jotenkin ne lensi ikkunasta ulos ja sitten niitä sivuja ryhdyttiin taittamaan tällä vyöryttämisen periaatteella, että sä vaan näet kaikenlaisia sisältöjä ja elementtejä siellä sivuilla ja sitten just, että jos on jotain navigointiakin, niin se niin kuin vaan vyöryttää sulle tavaroita eteen. Niin että onhan siinä sitä elämyksellisyyttä ja mukavuutta, mutta kyllä se ihan hirveän huonosti soveltuu siihen niin kuin tietovarastoissa näyttämiseen. Että jos niitä katsoo, että onpa kiva tuommoinenkin, jotkut paperit ja kaapelit siellä valikkona tanssahtelee, että kaikkihan nämä, jotka on tehty siis niin kuin markkinointiviestinnällisesti elämyksellisen, täräyttämään wow-efektiä tuottavaan niin kuin selailuun, niin ihan hirveän vaikea näiden pohjalta olisi jotakin esimerkiksi vero.fiitä ruveta suunnittelemaan, että eihän näitä voi siihen käyttöön varastaa. Että eikö me nyt sitten olla ihan toisissa asioissa siinä, kun puhutaan noista tietopalveluista. Niinhän me ollaan, että oman sivuston ja niin kuin luonne ja oman organisaation niin kuin tavoitteet sille verkkosivustolle pitää tunnistaa, että tuossakin kun on tuo Kelan esimerkki, niin jos käyttäjä menee Kelan sivustolle, hänellä on joku tarve, hänellä on joku tietty tarve, jonka hän haluaa saada ainakin helposti, ehkä jopa nopeasti, niin onhan niin kuin sitä kaikilla keinoilla sitten tuettava sitä tarvetta. Ja sitten niin kuin se tekee siinä sitä hyvää toimimista ja ehkä sitä vouta sitten myös siinä, että kyllä se on niin kuin tarpeellista sen suhteen. Ja kyllähän niin kuin, jos me puhuttiin äsken tuolla siitä etusivun merkityksellisyydestä, niin, ja puhutaan tämmöisistä tietosivustoista, niin kuin tässäkin on tuolta Oulun kaupungilta esimerkki, niin kyllähän siellä tarjotaan sit niin kuin hyvin monenlaisilla tavoilla. Okei, siellä on se päänavigaatio, selkeä, yksinkertainen, helppo. Ja sitten on aiheita, on tilanteita, tehdään niistä teemoja, tehdään niistä kysymyksiä, muotoillaan niin kuin eri tavalla sitä, millä tavalla sitten autetaan. Kun on laajoja sivustoja, niillä on paljon erilaisia käyttäjiä, jolla on omanlaisia tarpeita, niin miten siinä pystyttäisiin sitten auttaa? Joo, että noissahan niitä lähtökohtia siihen, että millä tavalla tietoja tarjoillaan, on kauhean monen lähtö näissä tietopalveluissa. Mutta joku siis semmoinen niin kuin pysyväinen navigointivalikko, niihin on pakko laittaa, minkä kautta käyttäjät orientoituu ja pystyy tunnistamaan, missä ne on ja mihin ne tästä pääsisi, mihin ne seuraavaksi siirtyisi ja millä tavalla tämä rakenne tässä oikein rakenteistuu. Ja näissä nyt, jos niistä trendeistä puhutaan, niin että siis yli 20 vuottahan on ollut trendinä, niin kuin, eli ihan tuommoisena käytännön standardina tämä minun kumuloituvaksi valikoksi nimeämä malli, jonka siis just idea on se, että jokaisella sivulla on koko ajan näkyvissä ikään kuin sellaiset valikot, jotka rekisteröi tai tarjoilee, näyttää läpinäkyvästi sen, että missä kohti rakennetta sä oot menossa, että minkälaisia sisarsivuja tässä on, mikä sun äitisivu tällä hetkellä on ja mikä se iso äiti siellä on. Ja tämä niin ikään kuin, että kaikki ne hierarkkiset rakenteet sivuista kertyy kumuloidusti siihen valikkoon. Ja kun käyttäjä kliksuttelee eteenpäin sitä valikosta, niin se näkee niin kuin nämä kohdat, mitkä on valittuna. Mutta tämähän siis tämä käytännön standardi, niin se on mennyt aika lailla pois muodista. Että selvästi trendi on, että sitä ei juurikaan näy. Niin näet sä tässä jotain hyvää? Kannattaako sitä käyttää? Totta kai kannattaa käyttää, että kun meillä on joku tollainen selkeä sisältökokonaisuus, johon liittyy just niitä erilaisia suhteita niin sen sisällä kuin sit niinku sen ulkopuolellekin, niin kyllähän toi nyt on ihan killeri, että se on opittava, ymmärrettävä ja niin kuin tehokas siinä tarpeessaan. Että kyllä meitä on Virpin kanssa kovasti järkyttänyt se, kun jossain työpajassakin meille on menty sanomaan, että vanhan aika on tuommoinen tapa. Että kyllä me ollaan tässä mietitty, että mistä se vanhanaikaisuus oikein kumpuaa, että mikä inflaatio tässä nyt näiden 10 vuosien aikana on niin kuin tullut, että sitä on ruvettu niin kuin ehkä tylsäksi ajattelemaan. Niin. Ja kun siis periaatteessa, että sehän voi olla niin kuin tuossa
vasemmalla puolella tai oikealla puolella tai sivua, tai se voi olla niin kuin vaakatasossakin. Niin, että ihan niin kuin jeeshän on tommonenkin, että se kumuloituu niin kuin sinne ylätunnisteeseen, jossa se tietysti vie vähän tilaa, mutta silti se on niin kuin seurattava ja ymmärrettävä. Mutta jotakin siis, että siitä on tullut ahdistava, ja mun arvaus on, että yksi syy siihen ahdistavuuteen niin on toi, että silloin kun sulla on sivusto, joka oikeasti on tosi iso, että kun sulla on se satojen sivujen tietopalvelu, missä hierarkiset rakenteet on tosi leveitä ja tosi syviä, niin silloinhan noihin valikoihin, kun se valikko näyttää sieltä tuon osion ensimmäiseltä osion etusivulta lähtien kaikki niin kuin sen, että missä lapsessa mennään ja lapsen lapsessa ja lapsen lapsessa, niin silloinhan näistä valikoista tulee just näitä aika mahdottomia tikapuita, joissa sitten joudutaan ottamaan käyttöön kauhean sekavia ja kirjavia näitä niin kuin typografisia valintoja tai tyyliperiaatteita ja taustavärejä ja värikorostuksia ja kaikki näitä erilaisia nököjä ja muita, millä yritetään esittää näiden sivujen keskinäisiä hierarkisia suhteita ja sitä, mikä nyt on valittuna ja mihin sä voit tästä mennä ja mistä et voi mennä. Niin näissähän käy tosiaan helposti sit niin, että vaikkapa just kunnan sivustoilla, joissa on paljon sisältöä, että niistä valikoista tulee miltei pidempiä kuin sivut on, niin että ne alkaa näyttää niin kuin jotenkin vaikeasti ymmärrettäviltä ja sekavilta, että ne ei niin enää toteuta sitä navigaatiotukivälineen tehtäväänsä. Että käyttäjä ei saa tuosta mitään irti eikä onnistu sit navigoimaan tuommoisen kautta, kun se näyttää vaan niin kamalalta ja sitä ei jaksa katsoa. Niin tämä on minusta yksi syy siihen, että miksi ne on niin kuin menneet muodista pois. Niin, ja sitten siis tässä on nyt kunnan sivusto, jossa niin, eikö oikein nätti, että nyt niin kuin, kyllähän hyvällä designilla niin kuin saa sitä aikaiseksi, että se pysyy niin kuin semmoisena niin kuin hahmotettava kokonaisuuden, ja sieltä karsitaan ne ylimääräiset rönsyylyt pois, mitkä sitten häiritsisi sitä, että mikä siellä se tärkein on. Että toi antaa nyt niin kuin sen asiakokonaisuuden asiat selkeästi esille, niin kyllähän tällainen navigoinnin tuki kannattaa säilyttää, kun on tämmöisiä isoja sisältökokonaisuuksia niin kuin paljonkin. Totta. Ja kyllä tuossa nyt esimerkiksi tuossa Hololla-esimerkissä niin näyttäisi varsin järkeenkäyvältä toi, että siinä on valikko, josta on helppo siirtyä sivulta toiselle, josta näkee sen, että mitkä tämän sisarukset on, mutta se ei ole niin kuin hillitön tikapuusto, joka jo sotkisi ja hämmentäisi. Niin tämähän on nyt sitten se ihan selkeä trendi minusta näille isoille, laajoille, hierarkialtaan leveille ja syville sivustoille, että siellä sivustolla osassa on ne navigointivalikot ja osassa taas sitten ei. Että osa sivuista on näitä ohjailevia sivuja, jotka johdattaa käyttäjän sieltä sivun sisällöistä menemään eteenpäin ja sitten vasta niin kuin loppupäässä sitä rakennetta tai alatasoilla vasta näytetään valikoita. Tämä nyt me ollaan lennokkaasti nimetty tälleen hybridimalliksi, vaikka vähän niin kuin ehkä harhaanjohtava nimi, mutta hybridiä tässä on just se, että siellä on sivuja, joissa on valikko ja sitten sellaisia, joissa ei ole. Niin, mistä lailla? Niin, kyllä. Ja tässä nyt ajatellaan, että tässäkin nyt, jos meillä on tämmöiset ensteeksi, että ekasivulla sä valitset jonkun maanosan, ja sitten sieltä, kun sä oot valinnut sen Euroopan, niin sitten sulle näytetään, että no minkälaisia alueita täällä olisi valittavana, ja kun sä niistä valitset sen Skandinavian, niin sitten sä tulet niin kuin tälle Skandinavia-sivulle, jolla on valikko, mutta jolla ei ole niin kuin enää valikossa niitä ylempiä tasoja. Ja sitten siitä Skandinaviasta eteenpäin sulle näytetään ikään kuin kumuloituvaa valikkoa, jonka avulla sitten on helppo seurailla sit niinku, ja siirtyillä ja tehokkaasti käyttää näitä alasivuja. Niin mitäs hyvää tässä mallissa nyt näkisit? Ei, kyllä se on niinku tosiaan näiden, kun on useampi erilainen tavoite, mitä halutaan tehdä, niin kyllähän se on tosi hyvä. Ja sitten tästähän tekee nyt mielenkiintoiseksi sitten sen, että millä tavalla sit niinku mennään pääosioistakin eteenpäin. Ja nythän meillä on tämmöinen 10 vuotta täyttänyt trendi. Äsken meni 20 vuotta, nyt päästiin jo vähän lähemmäksi. Mutta eli siis se, että nämä pääosion etusivut, niin ne toimii nyt niin kuin ohjauksen apuna. Ja tästähän meillä on niin kuin hyviä esimerkkejä paljon, niin kuin se, että onko siellä kuvaa ja sanaa, vai onko siellä kuvaa ja muutama sana, vai onko siellä ehkä symboli, tai eikö siellä kuva tai symbolia niin kuin ollenkaan. Mutta siis nyt ollaan ohjaamassa siitä sitten eteenpäin. Että näitä näkee tälläkin hetkellä, että tuossa toi Kuopion sivustokin on vuoden aikana julkaistu, että millä tavalla näitä tavallaan linkkilistoja sitten kuvitetaan.
Kyllä. Ja näissähän tietysti sitten heti, kun minä olen tämä ruputtajan otsikko otsassani, niin heti näissä minua käy ahdistamaan se, että jos siitä surfailusta tulee pelkästään sitä siirtymistä niin kuin linkkilista-sivulta toiselle. Että kun sä tuut johonkin osioon, niin sulle näytetään vaan linkkejä, ja sitten jos sä valitset niistä yhden, tuut toiselle sivulle, missä on lisää linkkejä, ja sitten tuut kolmalle sivulle, jossa on lisää linkkejä, että se sisältö ei meinaa koskaan tulla eteen, ja sitten sä vain käyt näitä niin kuin läpi. Niin tämäkö se nyt on sitten käyttäjälle on helposti turhauttavaa, niin pystytäänkö me tämmöiseen tekemään mitään? Niin, eli siis voihan se olla muutakin kuin linkkilista. Et nyt palattiin taas tänne Oulu-sivustolle, mikä on ihan tässä syksylläkin tullut julki. Eli että voihan se olla muutakin kuin linkkilista. Et siinä voi olla niinku, siellä voidaan viestiä erilaisia, on ne sitten mielikuvallisia tai sitten niinku suoraan, että siellä on sävyjä, siellä on meininkiä. Ja tuossakin etusivulla niin minusta on aivan loistava esimerkki tämmöisestä elementistä, missä lukee, että etsitkö luettavaa, niin tällaisilla tehdään siihen sitten niin kuin muutakin, että ei sen tarvitse olla pelkästään niin kuin linkkilista. Totta, joo. Ja sitten taas useinhan se kuitenkin toimii semmoisena niin kuin linkkilistana. Niin. Mä mietin, että tuossa Vantaa-fiissähän vielä, kun ikään kuin nämä ylätason laskeutumissivut, jotka on tällaisia ohjaavia linkkilistasivuja, niin niissä on vielä niin kuin siellä kärjessä tuollaisena selkeästi klikattavana linkkinä noita, että mistä mennään taas seuraavalle linkkilistasivulle. niin niissä musta helposti on just se ongelma, että vaikka niihin on yritetty laittaa muutakin sisältöä, että siellä on uutisia tarjolla tai jotenkin nostoja ja ajankohtaisuuksia, niin eihän niitä kukaan tule nähneeksi niitä nostoja ja ajankohtaisuuksia, kun ne tarttuu välittömästi niihin linkkeihin, mitä sieltä ylhäältä löytyy. Niin, ja luulee, että siinä on nyt ne kaikki linkit, kun ne on siihen laitettu. Niin, että tästä löytyisi kaikki, mitä tällä osiolla on tämä linkkilista. Niin, se on kyllä se on kipeän totta, että se pitäisi, mutta kuka tästä ajattelee ja mitä tässä pitää suunnitella? Niin, koska se kysymys kuuluu, että mitä me ollaan tekemässä. Että niin kun, halutaanko me ohjata eteenpäin vai halutaanko me kertoa jotain muuta. Että kyllä se nyt siellä suunnittelijan pöydällä sitten on, että tekeekö linkkilistaa vai sitten niin kuin tämmöistä konttisivua. Ja kyllähän niin kuin, kun me ollaan puhuttu nyt niistä navigaatioista ja päänavigaatioista ja muuta, että jos me ajatellaan, että meillä on niin kuin päänavigaatiossa enemmän asioita ja muuta, niin silloinhan meidän ei tarvitse tällaisella pääosion etusivulla enää niin paljon sitä, niin kuin, sen ei tarvitse toimia navigaation niin kuin apuna. Eli kyllähän me silloin voidaan tähän ympätä sit niitä asioita, kun tuohon laskeutuu, niin se kiireinen niin kuin lukija voi siellä silmäillen saada sitten myös niin kuin muita asioita esille. Että tämä voi olla silloin kertovampi, jos esimerkiksi siellä navigaatiossa olisikin enemmän sitä tietoa. Että tuossa on esimerkki tuolta Jyväskylän sivustosta, niin voitte käydä kokeilemassa, että millä tavalla niin siinä tällainen sivu toimii, mikä tarjoaa paljon erilaista sisältöä. Joo, ja kyllähän tämä palautuu taas niihin asiakaspolkuihin ja niiden suunnitteluun, että sun pitää miettiä, että mitä sä tällä sivulla haluat tehdä. Että haluat sä pelkästään potkaista käyttäjän niin kuin johonkin näistä 5 vaihtoehdosta, vai haluaisit sä tässä kertoa ja fiilistellä jotakin. Niin siinä se on suunnittelutehtävää mietittäväksi, mikä tietysti asiaan kuuluukin. Mutta näillähän nyt sitten tosiaan vielä on vissi ero, että kun meillä on näitä tietopalveluja, joissa on ne meidän 100 sivut on niin kuin jäsennetty hierarkian mukaisesti, ja sitten me jossakin osiossa ohjaillaan käyttäjiä löytämään sieltä hierarkisesta haarasta löytyviä alasivuja, niin silloinhan meillä on näitä käsin taitettuja ikään kuin nämä meidän länderit tai nämä ohjaussivut, joilla niitä linkkejä pistetään. Niin kuin tuossa nyt Juupajoki hirveän nätisti noin kuvin ja tekstein kertoo, että tässä olisi tällaisia kasvatuksen ja opetuksen aiheita. Mutta sittenhän on ihan taas toinen pallopeli on se, että kun meillä on siis niitä tuhansia erilaisia olioita, joita järjestellään niin kuin automaattisesti, jotka on erityyppisiä niin kuin ikään kuin noita julkaisutyyppejä tai dokumenttityyppejä. Niin mitäs niille niin suhteen pitää ajatella? No, nyt kun sitten sukelletaan oikein tällaiseen sisältömereen, eli oliovarastoon, niin nythän me ollaankin mielenkiintoisen kohdan äärellä, koska tuossa aluksi sanoit, että näitähän voi olla vaikka niin kuin satoja, tuhansia näitä erilaisia sisältöjä tuolla, niin ei kukaan pysty hallitsemaan niitä, että mitä sieltä valitaan. Ei niin kuin ylläpitäjä eikä niin kuin käyttäjä. Ja nyt sitten, että
että miten me voidaan sitten niinku järjestää tämä jotenkin järkeväksi. Niin tuossa on esimerkkinä, että sellainen on etusivu. Se on etusivu. eli siinä niin on, siellä on päänavigaatio, ja siellä on, niinku siis, siellä on kategorioita, siellä on merkkejä, siellä on ihmisryhmiä, siellä on niitä tuoteryhmiä, että ole hyvä, valitse, mistä lähdet niinku menemään. Ja sitten sen jälkeen niin ollaankin suositusten ohjaamina. Ja tähän me tietysti vielä palataankin, mutta niin kuin ajatus on ihan erilainen. Ja sitten taas toisaalta, siis eihän sen tarvitse olla mikään aneeminen. Ja jos nyt ajatellaan verkkokauppoja, niin tosiaan niin kuin hyvät esimerkiksi siitä, että Tuulella ja Suunnalla niin luodaan mielikuvaa siellä kaupassa ja myydään tuotteita. Että onhan meillä verkkokauppoja ja se on ihan eri asia, että halutaanko siellä puhutella jälleen myyjiä vai kuluttajia tai näin. Mutta kuitenkin niin paljon asioita ja niitä pitää tuoda esille ja tarjota niitä erilaisia keinoja. Ja sitten kun tavallaan puhutaan siitä, että meillä on näitä erilaisia niin kun, sisältötyyppejä. Tässä on nyt niin kun, Design Forumista on artikkelivarasto. Ja miten, että kun sulla on paljon artikkeleita, niin millä tavalla sieltä pystyisi niin kun, käyttäjää auttaa löytää sellaisia niin kun, helposti asioita, koska jos tuossa on vaan se hakulaatikko, niin se voi olla niin kuin välillä aika niin kuin sellainen tyhjä kokemus, että mihin tätä laitetaan. Eli tässä esimerkissä niin on tehty tällaisia ymmärrettäviä niin kuin jo valmiiksi muotoiltuja viittoja siitä, että mihin kannattaa mennä. Nämä on niin kuin, toimii haulla ja suodatuksilla, mutta ikään kuin on myös niin kuin navigoimassa sen tiedon äärelle. Joo, ja niin kuin helppokäyttöisiä jotenkin. Ja noissakin minusta mikä se trendi on just, että niihin haetaan sitä käyttäjän tilannetta. Että tuossa esimerkiksi just näistä dokumenteista, joita tuossa on jaossa, niin ei ole yritetty keksiä jotakin kauhean byrokraattista, jotain luokittelukategoriaa, vaan luokittelukategoriana on, että haen vinkkejä digitaalisen palvelun kehittämiseen. Että nämä, niin kuin nämä suodatus- tai luokittelutavat niin alkaa kääntyä käyttäjälähtöisemmiksi ja ystävällisemmiksi. Mutta tähän taas on niin kuin pakko huudahtaa just se huomio siitä hakulootasta, joka on tehty zillionissa käyttäjätestauksissa, että vaikka edelleen siis se avoin sanahaku on niin kuin tehokkain ja paras tapa tarjota käyttäjälle mahdollisuus löytää tietoa, jota se on etsimässä jostakin tämmöisestä oliovarastosta, mutta sitten samalla taas niin kuin suurin osa käyttäjistä ei tiedä, mitä ne on etsimässä. Että ne ei pysty niin kuin änkyttämään yhtään mitään sanaa tai termiä, minkä tuohon hakulootaan laittaisi. Että aina kun meillä on oliovarasto, niin sen hakulaatikon kyljessä pitää kanssa olla joku sellainen, niin kuin jotain linkkejä, jotain kategorioita, joista pystyy niin kuin klikkailemalla lähteä etsimään sitä etsimänsä tietoa. Ja varsinkin jos niin kuin ollaan jossain abstraktissa asiassa tai hyvin määritellyssä asiassa, niin ei löydä niitä, ne voi tuntua jotenkin liian ehkä kansanomaisilta tai muuta. Niin. Se on hankalaa. Mitä sanaa käyttäisiä, varsinkin tietysti julkishallinnossa, niin kuin kaikki byrokraattiset sanat, kun ihmiset on ihan kausta kankia, mä et osaa minä keksiä edes oikeanlaista termiä. Ja jos tässä nyt vaikka on niin kuin veron syventävien vero-ohjeiden niin kuin tietopankki, joka on suunnattu vielä oikein ammattilaisille, jotka ihan varmasti osaa tuohon kirjoittaa sen, että kiinteistön muodostuksen ja verotuksen muodostuminen, niin silti kuitenkin tuossa on tarjolla sekin, että olitko kiinnostunut metsäverotuksesta vai kenties niin kuin autoverotuksesta, että pitää päästä klikkailemallakin eteenpäin. Ja nyt ollaan trendin äärellä. Eli tämähän on tosi jännä tämä, miten Yle on tällaisen niin kuin niin kuin oliovaraston, niin mitä se on sinne tehnyt. Eli sehän on tuonne päänavigaation paikalle kirjoittanut tällaisia niin kuin, nyt niin kuin sellaisia asioita, mistä puhutaan ja ehkä halutaan, että puhutaan. Että tämä on tosi niin kuin jännä, koska nythän tämä tällainen niin kuin tyhjä tila sieltä navigaatiosta, niin siihen on tällaiset niin kuin kuumat aiheet, joten nyt kun se käyttäjä siellä on, että mistä mä täältä pääsen nyt jotain lukemaan, niin sitten se on niin kuin, että jaha, että nyt siellä olisikin Gazan sotaa tarjolla. Pentu live. Mä niin on murheellinen, kun sitä ei ole tuolla, koska sitä ei ole enää. Mutta niin kuin, että tuodaan niin kuin semmoisia niin kuin synkempiä ja vähemmän synkkiä asioita. Eli siis myös valitaan, mitä halutaan sinne laittaa. Ihan varmasti on luetuimpia, mutta on myös sellaisia, että halutaan niin kuin tuoda jotain asiaa esille, että joko on
tarvitaan synkässä maailmassa vähän muutakin asiaa, tai sitten niin kuin sellaista, että mitä halutaan nostaa. Että tosi mielenkiintoinen niin kuin tapa lähteä tekemään. Joo. Et siellä on se hampurilainen, jossa on ne kategoriat, ja Niin. sitten on tuollaiset niin kuin nostetut tämmöiset 3 tiukkaa sanaa, että mistä haluttaisiin, että tänään puhuttaisiin. Niinpä. Ja sitten, eikö verkkokaupasta on varastettu myös tai verkkokaupan tyypillisin valikointikeino on tämä megameno. Niin se on, että tuossakin niin mun mielestä sulle näyttää hyvä esimerkki siinä mielessä, on tuollaisia selkeitä kokonaisuuksia. Siellä on leirintä ja matkailuautot ja siellä on vauvat ja lapset ja sitten siellä on lasten vaunut ja tuplarattaat ja pyöräilyvaunut. Eli siis tämmöisiä selkeitä sateenvarjoja, mistä mennään sitten alemmaksi päin. Et tästä on tehty tämmöinen megamenu, eli silloin kun on tämmöinen pallomerityyppinen sisältö, niin siellä on sanaton kategorioita ja ei ole mitään sivun otsikoita, vaan niin kuin erilaisia kohtia. Niin tällaisenhan se toimii niin kuin aivan kuin niin liikkuvan junan vessa. Että verkkokaupassa, että siellä on niitä osastoja, jonne on laitettu sit niitä niin kuin tuoteryhmiä, niin kukaan ei ole kiinnostunut osastosta varsinaisesti, vaan että mitä kengät niin olisi, vaan että sieltä halutaan ne tennarit. Niin tuossa mielessä se niiden luokittelukategorioiden näyttäminen megamenussa niin toimii ihan älyttömän hyvin. Mutta sitten kun tästä tuli trendi verkkokaupoille, niin ans olla, sitten se ruvettiin varastamaan myös niihin tietopalveluihin. Että tästähän minulta meinaa aina jotenkin hermot palaa siitä, että kun se niin kuin verkkokaupassa hyvin toimiva megamenu otetaan tietosivuston ja tietopalvelun käyttöön, niin silloinhan se tilanne on niin kauhean toinen, että kun meille megamenussa näytetään hirveän paljon sanoja, niin sit sitä on vaikea taas niin kuin surfata eteenpäin. Tietopalveluista tämä johtaa siihen, että kun kukaan ei käynyt esimerkiksi noissa päätason, noissa ylemmän tason, niin kukaan ei mene kirjastosivulle, eikä kukaan mene, onko toi urheilu, akatemia, vaan että kaikki valitsevat noita alakohtia, niin siinä mielessä, niin kuin, että se megamenu ei ole tietosivustolle ollenkaan niin kuin se nenän päähän. Niin tässä me palataan taas siihen viisaasti varastamiseen, että kun niitä ryhtyy sieltä poimimaan niitä malleja, joita haluaisi noudattaa, niin poimi sitten sellaisia, jotka soveltuu omaan tarkoitukseen ja niin kuin omiin tarpeisiin. Niinpä. Nyt me voitaisiin tämän kaiken ilottelun jälkeen niin vähän palata siihen, että mistä meillä on ollut tässä webinaarissa kyse, että mikä on in ja out ja mikä on hot or not, mutta se, että mitä sä Virpi sanoisit siitä, että mihin me ollaan menossa tai mihin olisi hyvä mennä. No, nämä trenditkin on niin hirveän hankala asia, kun minullahan on vielä vähän ongelmana se, että muodikkaana oleminen verkossa niin ollenkaan ei ole minusta niin seksikästä kuin annetaan ymmärtää. Että käyttäjähän arvostaa sitä, että se osaa käyttää palveluita ja ymmärtää, mitä niistä löytää. Ja siinä mielessä niin kuin se muodikkuus tai uusimpien trendien mukaisuus ei välttämättä ole niin iso vau-efekti kuin voisit luulla. Mutta että jos nyt ajattelet, mikä nyt on trendinä, niin että tosiaan suunnilleen 10 vuotta sitten alkoi se trendi, että niitä valikoita välteltiin kuin niruttua, että yritettiin tehdä sivut ihan sille, että ne on pelkästään niin kuin semmoisia avoimia valtavia ländäreitä, joilta siirrytään sivulta toiselle, ei mitään valikoita, korkeintaan sitten niin kuin jotenkin 4 tuommoista pääsivua suunnilleen päävalikossa. Mutta sitten onkin varmaankin huomattu, että eihän se niin kuin toimi, että käyttäjät haluaa nopeamman ja tehokkaamman tavan siirtyä sivulta toiselle, niin näitä on alkanut palautua. Että niitä on nähnyt selkeästi uudistettuja sivustoja, joille niin kuin pikkuhiljaa tuodaan niitä valikoita tarjolle, jotta käyttäjät ymmärtäisi ja osaisi käyttää paremmin. Niin kyllä tämä on selkeä trendi, että se valikko saa niin kuin vähän takaisin jotenkin sitä mahdollisuuttansa. Ja kai ollaan myös huomattu, että ei se niin kuin desktopillakaan sitä valtavaa tilaa, niin ei sitä voi käyttää kauhean hyödyllisesti, että kyllä siihen se valikkokin ihan kivasti mahtuisi. Mutta samaan aikaan siis trendinä on tullut, tai että on toki, että saavutettavuusdirektiivikin teki sen asiansa, että saavutettavuuteen kiinnitetään paljon enemmän huomiota, ja jonkinlainen trendi oikeasti on tämä, niin kuin tämä työkalumaisten sivustojen rakentaminen. Valikot alkaa niin kuin tulla takaisin, ja sitten niihin alkaa tulla näitä hyviä käytäntöjä, niin kuin minä tästä työkanavasta tykkään hirveästi siitä, että niiden noi valikot, jotka pullahtelee verhovalikoina tuosta päänavigaatiosta, ne jää auki. Kun sitä klikataan auki, se jää siihen auki, ja sä voit niin kuin avata vaikka kaikki valikot tuohon suoraan. Niin, että se ei ole sellaista myöskään semmoista motorista sutimista, vaan että se oikeasti on työkalu, joka auttaa navigoinnissa.
Ja jos tietopalveluissa ajattelee, että mikä on kuumaa ja millaista tavaraa on mennyt paljon, niin kyllähän toi tietopalveluissa taitaa yleisin päävalikkoratkaisu olla se, että siinä on se päävalikko näkyvissä, että meillä on ne pääosiot, ja kun sitä klikataan, niin siitä aukeaa tällainen niin kuin mini-megameno, jossa on niin kuin vaan kuitenkin yhden tason sanoja taitettuna jotenkin tolleen näyttävästi, ja näissä sit on yritetty keksiä ziljoona erilaista keinoa, että millä ihmiset saataisiin klikkaamaan sitä kasvatus- ja koulutusetusivua, että kun joku menisi kasvatus- ja koulutussivulle, mutta ei ne mene, kyllä ne valitsee aina tuolta joko varhaiskasvatuksen tai lukiokoulutuksen tai jonkun noista alakohdista. Mutta tämä nyt on minusta selkeä trendi, että tällaisia tehdään paljon. Ja onko se sen, ja niitä sivuvalikoita alkaa näkyä siellä täällä, josta mä en tiedä vielä, että onko se niin kuin vanhaa perintöä vai olisiko se olla uusi niin kuin nouseva perintö, mutta tämä on minusta ainakin siis sellainen, jolle toivoisin parempaa näkyvyyttä. Eikö tämän kunniaa voisi nyt nostaa, kun se kuitenkin on niin tehokas ja hyödyllinen toi sivuvalikon käyttäminen sivustolla surfatessa. Ja ehkä tämä nyt voisi tulla sitten niin kuin nostaa myös niin kuin osakkeitansa siinä hybridiratkaisussa, kun eikö se hybridi nyt ole niin kuin se tietopalvelun trendi. Joo, ja jos me ajatellaan nyt näiden meidän luokitusten mukaan, että mikä siellä on trendikästä, niin ehdottomasti tietosivuista niin vahvin trendi on tämä hybridi. Eli ylätasolla selaillaan, kun mennään alemmille tasoille, niille niin kuin isommille tai pienemmille sisältökokonaisuuksille, niin siellä on sitten niin kuin navigaatiot näkyvissä. Niin ehdottomasti tämän nostamme. Sitten jos me ajatellaan nyt näiden pikkusivustojen trendikkyyttä, niin kyllähän tässä on niin kuin hyvin monista näkee, että nyt levitetäänkin se menunäppäilyn jälkeen ne muutamat sanat tämmöiselle koko näytön kokoiselle lakanalle. Ja välillä tuntuu vähän hyökkäävältäkin nämä sanat, mutta tämä on selkeästi sellaista, mikä on niin kuin ollut. Ja sitten tässä Valven esimerkissä, niin tässähän oli myös käyttäjä ilahduttavana tällainen mikroanimointi, sitten millä tavalla tulee, ja tämähän on just sitä elämyksellisyyden ja sitä yllätyksellisyyden esimerkkejä, tämä mikroanimointi. Mitäs Virpi näistä mikroanimoinneista noin niin kuin muuten? Just ihan jees on, että sen ymmärrän siis, että silloin kun haetaan elämyksellisyyttä, että siis se navigointi ei ole niin kauhean tärkeää, niin sitä käytetään se hampparin takana ihan juuri sen vuoksi, että sit saadaan tilaa noille ihonille kuville. Ja sitten kun se mikroanimointi niin kuin ohjaa ja innostaa ja kannustaa, että ihminen niin kuin yllätyy, että ai kauheasti, kun tätä on kiva klikkailla, kun täällä tulee kaikkea tämmöistä pientä kivaa, niin toki niin kuin niistä saa sitä jonkinlaista wow-efektiä ja miellyttävää käyttökokemusta, mutta sitten kyllähän niistä hyvin helposti saa myös todella ärsyttäviä ja kamalia, että jos joka ainoa kerta, kun sä viet hiiresi jonkun linkin päälle saitilla, niin siellä alkaa väpättää ja tutistaa ja värit vilkkuu ja jotakin niin kuin laatikoita heilahtelee, niin kyllä se onnistuu olemaan myös todella ahdistavaa. Ja sitten tietysti, jos oikein niin kuin otetaan tiukasti noita saavutettavuudenkin kysymyksiä, niin totta kai niin kuin kaikki se sellainen niin kuin liike ja häly, niin taas tekee vähän hankalammaksi sitä itse asiaan keskittymistä. Mutta joka tapauksessa, että jos noi on niinku niitä sen niinku elämyksellisen PK-sivuston niinku trendejä, että tehdään niinku noita käyttöliittymän ja käyttökokemuksen kikkailuja, niin oliovarastoissahan taas selkeänä trendinä on siis se teknologiaan hardcore-paneutuminen. Et kun oliovarastossa tarvitaan niin kuin automaattisia ratkaisuja niiden tuhansien ja tuhansien olioiden järjestelyyn, niin niissä panostetaan siihen, että koko ajan tehdään niin kuin parempia hakutoiminnallisuuksia, jotka on käyttäjälle helpompia käyttää. Niihin tehdään uudenlaisia taksonomioita, että on niin kuin erilaisia luokitteluita ja kategorioita, erilaisia lähtökohtia siihen, että miten niitä olioita siellä luokitellaan, jotta käyttäjä pystyisi surffaamaan ja löytämään niistä valikoista järkevämmin. Tekoäly tietysti näissä on kuuminta hottia, että sillä saa myös niin kuin ikään kuin niitä hakualgoritmeja saa oikein viksuiksi. Ja tätä kautta sitten tulee niitä älykkäitä suositteluja ihmisille tai käyttäjille ja sitten toisinaan myös vähän sumeampia. Niin kuin, kyllä sulla oli se tämä esimerkki Netflixistä. Joo, tuossa kun Netflixiin klikkasi sanan taide, niin aika kivoja tuli kyllä niin kuin sieltä hittejä, että kyllä niin kuin, jos katsoo, niin siellä on aiheen mukaan tai lajityypin mukaan tai muodon mukaan tai tuotannon mukaan. Ja hei, tuolta tarkkasilmä näkymät, kuule taidesanalla niin kuin tuolta Beckamiakin tulee tarjolle, jos nyt kerta niin kuin elämänkerroista ne viehättää. Että niin kuin,
tämmöinen niin kuin hyvä esimerkki siitä, että käyttäjälle tarjotaan kaikenlaista kiinnostavaa. Minä tiedän, mistä niitä sieltä tulee, mutta joka tapauksessa niin sehän hauskaahan, että valikoimaa riittää. Ja se, mistä me tuossa aikaisemmin puhuttiin, niin tästä tämmöisestä satunnaisuudesta, niin kyllä me tämä nostetaan myös täällä oliovarastossa, niin kuin se, että murretaan niitä sellaisia konventioita ja tuodaan sinne jotain tosi jännää. Eikä näissä nyt, jos ei tuossa äskenkään ollut niin paljon logiikkaa, niin tässä ehkä vielä vähemmän. Ja tämä on sellainen, mitä maailmalla on niin kuin näkynyt, ja me tässä nyt niin kuin pikkuhiljaa katsellaan, että miten alkaa niin kuin leviämään. Ja tuossa kun eilen tuli vähän sotainen kuva tuohon, että meni aamulla katsomaan, siellä maailma oli jo positiivisempi. Kyllä. Ei enää vaihdettu esitykseen, mutta et myös vaihtuu sit nämä satunnaiset nostot. Kyllä, ja käyttäjät kestää sitä. Minusta se on myös niin kuin selkeä trendi, että käyttäjät ei enää hae jotakin kauhean niin kuin tiukkaa logiikkaa tai jotenkin jäljitettävyyttä, seurattavuutta, vaan että ne kestää sen, että randomisti tuossa nyt näkyy jotakin tuommoisia sanoja, että yhtäkkiä siinä on pentulive ja toisinaan sinne voi nyt olla joku tuommoinen kisapähkinä, että kukaan ei kysy, että miksi se on siinä tai miten se on siihen tullut, vaan siihen ollaan valmiita tarttumaan, että tämähän on kiva, että just tätä kisapähkinää voisinkin tässä ryhtyä kokeilemaan. Ja tätä kautta siis ikään kuin se, että mitä käyttäjän päässä tapahtuu, niin onkin nyt musta siis selkeä semmoinen niin kuin bubbling under, joka on tulossa ja kovaa, mistä kaikki puhuu siitä, että se personointi on nyt se, että siitähän toki on myös puhuttu niin kuin 20 vuotta, mutta siihen ei ole vielä ollut oikein kypsyyttä eikä valmiuksia, eikä ole ehkä juuri tälläkään hetkellä, mutta tämä on se, niin kuin, mihin ollaan nojaamassa, että niin kuin siihen navigointiin tai siihen käyttökokemukseen haetaan koko ajan niitä linkkiohjauksia ja niin kuin sitä meininkiä, että sä voit jatkaa tästä, mihin viimeksi jäit, tai viimeksi katoit näitä. Sua voisi ehkä kiinnostaa tämmöinen, kun kerta kävit noilla sivuilla, niin tämä voisi olla sulle. Jos kerta kävit noilla sivuilla, niin etusivulla ei tarvitse enää näyttää sulle tätä ja tätä, mutta kun sä kerta kävit noilla sivuilla, niin sulle kannattaa ja pitääkin näyttää niin kuin tällaista ja ehdotella tällaista. Et tässä mielessä niin kuin se käyttäjän seuraaminen ja sen historian pohjalta niin kuin sen elämän helpottaminen, niin voidaan tehdä. Ja tuossa ei tarvitse edes olla sitä sisäänkirjautumista, että jos me käytetään niitä evästeitä, että tähän sitä pyritään kaiken aikaa, ja sitten taas painitaan sen kanssa, että paljonko niihin saa pyytää lupaa, ja millä tavalla niitä voi siinä kohti Traficomin minkäkinlaisella ohjeistuksella antaa. Mutta tämä on sellainen, mitä tietysti ennen pitkään varmasti joutuu miettimään, että millä tavalla se meidän sivusto sopeutuu siihen, että minkälainen se käyttäjä siinä edessään on. Mitkä niin kuin tekniset valmiudet siihen voi olla, tai mitkä sisällölliset. Millä tavalla se niin kuin kannattaa ja voi vaikuttaa sisältöihin, ainakin oliovarastossa, mutta varmaan tulisi myös niihin tietosivustoihinkin. Niinpä. Eli siis meidän sanomahan nyt on se, että työkalut tarpeisiin. Eli just oli puhetta niistä oliovarastoista, jos tarvitaan niin kuin kunnon konetta sinne, että mikä siellä toimii. Sitten jos me puhutaan tietopalvelusta, hyvin palvelumuotoiltu tuote, niin toimii siellä niin kuin työkalun oikein hyvin. Ja sitten kun ollaan täällä pienemmillä sivustoilla, niin pikkusen semmoinen kevyempi ja koreampi käy niin kuin siellä työkalussa sitten, että miten tehdään. Et juurikin tämä varasta viisaasti. Tiedä se, että mitä organisaatio itse haluaa ja mitkä sen niin kuin tavoitteet on ja niitä sitten niin kuin ohjaa eteenpäin. Ja sitten käyttäjä käyttää sen mukaisesti sitten sitä. Että kyllähän näitä voidaan ajatella näin kategorisesti, mutta onhan meillä isoja sivustoja, joilla on niin kuin useampia tavoitteita. Me ollaan puhuttu koulusta, me ollaan puhuttu oppilaitoksista. Oppilaitokset niin kuin kisaa niistä opiskelijoista, ne haluaa niin kuin houkutella, ne haluaa niin kuin innostaa sisälle, ne haluaa, että sitä jopa niin kuin kulutetaan. Ja sitten toisaalta niillä on niitä koulutuskortteja, mitä on niin kuin ihan hirveästi siellä. Ja vastaavasti kunnilla halutaan uusia asukkaita, on paljon palveluita ja on niin kuin muita, mistä haetaan täsmätietoa. Niin kyllähän näitä täytyy pystyä sit myös käyttämään niin kuin tarkoituksenmukaisesti eri kohdissa. Vaikka siellä koulutusesittelyjen kohdassa, niin siellä on niin kuin jykevämpää työkalua siihen, että millä tavalla sieltä erilaisilla kahvoilla löytää erilaisilla suositukset niin kuin auttaa sitä. Että ei se nyt niin kategorista ole se, mutta niin kuin tarpeen mukaan ne työkalut.
Kyllä. Ja jos nyt sitten lähdet sille omalle sivustollesi hakemaan, että minkälaista nyt sitten valikkoa tai minkälaista navigointimallia sinne laittaisi pystyyn, niin kannattaa toki miettiä, että mikä se on se oma tarve ja sitten mitä niitä vaihtoehtoja olisi. Mehän ollaan tässä nyt niin kuin vain riipaistu muutamaa tällaista just, että desktop-näkymässä olevia navigointivalikoita, niin että sitten niitä navigointimekanismeja on tietysti moneen lähtöön. Ja sitten jos ihan niistä navigointivalikkomalleista on puhe, niin minullahan on tänään valmistumassa vielä viimeinenkin blogautus tästä protomallista, missä että me ollaan rakennettu klikkailtava Figma Proto 7 erityyppisestä tuommoisesta navigointimekanismista, missä on näitä standardin mukaisia ja sitten muutama tuommoinen niin kuin jännittäväkin ratkaisu. Niin nämä tulee perässä, kun saatte tämän tallenteen, niin siinä tulee myös linkit noihin artikkeleihin, mitkä siellä olisikaan, niin noita nyt ainakin pääsee sitten kokeilemaan itsekin. Ja meidän sivustolta tietysti tuo meidän Insights-osiosta löytyy hillitön määrä artikkeleita, joista hirmu moni pureutuu juuri siihen millä tavalla käyttäjät siellä sivuilla liikkuisivatkaan. Ja toivon mukaan vielä kuulkaa sitten niin kuin näistä muista malleista ja niistä mobiilinäkymistä, ja muista trendikäistä ratkaisuista sivustoilla liikkumiseen, niin saadaan aikaiseksi uusia webinaareja sitten esimerkiksi ensi vuoden puolella. Mut oikeastaan mä voin kiittää webinaarin osallistumisesta. Te olette huomannut, että meillä on ollut tosi hauskaa tehdä tätä ja mä toivon, että myös teillä on ollut ihan hauskaa seurata näitä, koska nämä on kuitenkin loppupeleissä myös aika makukysymyksiä, vaikka meillä on tosi valistuneita makuja. Mutta toivottavasti on ollut hyötyä. Saatte tosiaan tämän tallenteen vielä myöhemmin. Ja jos on tarpeen miettiä, että mikä se oman sivuston idea ja ajatus on ja haluaa saada tukea sille tai ehkä hieman ravistelua sille, niin me ollaan täällä hyvin valmiina näitä tarpeita varten. Pikkusen mentiin yliajalle, koska vähän hitaasti startattiin, mutta kyllähän tämä tästä rullasi. Mutta hei, onko sinne tullut minkälaisia kommentteja tai kysymyksiä? Miltä se näyttää? Pistetäänkö me tällainen kysymys, kato, että jos yhdistelee desktopille sopivaa päävalikkoa hampurilaisvalikon kanssa, niin miten navigointi kannattaa ratkaista mobiiliversiossa, jossa yleensä pelkkä hampari? Niin tämähän juuri on siis se, että kun siinä mobiiliversiossa se valikko on aina, se on vaan se hampari, ei sinne kauheasti niin kuin muuta mahdu. Niin se idea olisi se, että periaatteessa ne samat asiat, mitä se sun ylätunnisteisiin näyttää desktopissa, niin sitten se näyttää ne siinä hampurilaisvalikossa. Et periaatteessa, että tyypillisesti ja noissa ratkaisuissa, missä on sekä näkyvä päävalikko että hampurilaisnappi, niin silloin kun se hampurilaisnappi avaat, niin siellä on jo valmiina myös desktop-näkymässä, niin on valmiina ne samat sanat, mitä sulla on näkyvissä siinä niin kuin vaakatasossa olevassa päänavigaatiossa. Että tuossa mielessä ikään kuin se on niin kuin torta po torta, että se menunappi ei sinänsä niin kuin hämmennä tuota tilannetta erityisesti. Joku huomauttaa täällä siitä, että se yhdistelmävalikko ei ole kauhean kognitiivisesti saavutettava, mikä on ilman muuta, musta se on mahdollista, että edelleen me ollaan siinä taitteessa, että se uunin luukku ei ole ihan 100% Suomen kansasta ei tiedä, että uunin luukku tarkoittaa valikkoa. Ja sitten nyt varsinkin, jos siihen tulee näitä trendikädet, sitten tulee kahdella viivalla tai jollain epämääräisellä viivoilla, niin voi tulla enemmänkin. Mutta sitten tärkeintähän on kuitenkin se, että siellä sivustolla pystyy surffaamaan muutoinkin, että se ei ole välttämätöntä, että sä saat sen napin sieltä auki. Ja sitä paitsi kyllä meidän kannattaa pitää mielessä myös ne käyttäjät, joista hirveän monet ei koskaan avaa sitä nappia. Että käyttäjät mieluummin lukee sivuja ja siirtyy sivulta toiselle, kun aukoilee mitään valikoita. Niin tuossa mielessä kanssa niin, että kognitiivisesti sivusto voi olla varsin käytettävä, vaikka siellä olisi tämmöinen nappi, mitä ei ymmärretä. Saavutettavuutta tuolla jonkun verran on käyty keskustelua siitä noin niin kuin muutenkin, että siellä on myös itse keskustelijat vastanneet niihin, että millä tavalla on saavutettavia ja muuta. Ja niin sitten täällä on muun muassa niin kuin tästä, että minkälaisia asioita nostaa, vaikka nyt siinä Yle esimerkissäkin oli, että nostetaanko niitä käytetyimpiä vai tuodaanko niitä, mitkä on tärkeitä, että balanssi pitää löytää ja näinhän se on ja silloin kun itse on isoja verkkosivustoja pitänyt yllä, niin kummallakin, että varsinkin silloin se julkisorganisaation puolella, niin on paljon tärkeitä asioita, minne kukaan ei eksy muuten. Niitä on vaan pidettävä siellä esille ja sitten taas toisaalta tarjottava niitä, mitä yleisemmin sitten etsitään.
Kyllä. Tuossa toi musta Se on toimitustyötä. Niin. Tuo oli hyvä kommentti minusta just toi, että ihmisten tottumukset siitä someselailusta vaikuttaa kyllä siihen, että miten ne hakee niin kuin sitä navigointia ja selailua. Että kyllähän niin kuin, että ihmiset omaksuu niitä käytännön standardeja noista somepalveluista. Että jos Facebook tai joku Twitteri tai linkkari niin kuin, ja Insta lanseeraa jonkin kuvakkeen tai nappulan tai jonkun tavan toimia, niin kyllä ne niin kuin sitten aika nopeasti alkaa valua myös noille verkkosivustoille, että niitä ajatellaan, että ne olisi niin kuin ymmärrettäviä. Mutta niissähän nyt sitten oikeasti kannattaa pitää mielessä, että ei ne kaikille ole ihan yhtä ymmärrettäviä. Että meillä on paljon ihmisiä, jotka siellä somessa ei niin kauheasti häärää. Ja että sitten kun somellakin on taipumusta siihen, että niidenhän käyttötavat ja niiden nappulat ja niiden värimaailmat ja ne kontrollit muuttuu tämän tästä, että ne saattaa oikeasti vuosittain niin kuin kääntyä toisenlaiseksi, niin miten pitkäkestoisia niiden somepalveluiden asettamat trendit on, niin onkin toinen kysymys. Vilkaisitko, Virpi, tuolta loppupuolesta? Tuollahan paljon on keskustelua nyt tuosta personoinnista ja evästeistä ja niin kuin tästä puolesta, että tämä on kiehtova aihe, niin kuin tuolla niin kuin sanoitkin sitä, että on sellainen, mikä niin kuin nousee ja mekin sitä asiakkaalta paljon kuullaan. Kyllä. Ja, ja onhan siis just, että säilyykö ne istunnon yli ne evästeet, vaiko, että paljonko sitä käyttäjää siitä tunnistetaan, mitä siitä tallennetaan ja mitä sille tehdään, niin onhan tämä nyt aika silleen myllerrysvaiheessa. Ja sitten tähän liittyy nyt sitten ikään kuin koko se EU-lainsäädäntö ja tulkintatavat siitä, että mitkä näistä evästeistä voi ajatella, että ne on siihen palveluun kuuluvaa peruskäyttöä ja mitä voidaan ajatella, että on jo niin kuin tunkeutumista käyttäjän yksityisalueille. Tuolla on muutamia kommentteja siitä, että niin kuin puolet ei niitä evästeitä hyväksy. Ja siitä on mekin täällä toimistolla välillä ihmetellään, että kun tulee erilaisia kokemuksia näistä sivustoista, joku kiersi evästeet ja toinen ei, että sekin täytyy sitten niinku tavallaan ymmärtää, että sieltä tulee aika erilaista sisältöä siinä kohdassa. Hei, mutta sitten on yksi ihan konkreettinenkin kysymys. Mitä Virpi sanot, onko murupolut jäämässä pois? Ei, hyvänen aika, ei, että murupolku on ilman muuta siis, ja minä olen siis sitä mieltä, että se on niin tärkeä ikään kuin sen kontekstin ymmärtämisen väline, ja erityisesti niin kuin mobiilikäytössä, niin käyttäjä ei tajua yhtään, missä se on, koska siis käyttäjät eivät mobiilissa avaa niitä menunappeja, vaan että niille niin kuin se murupolku on ainoa tapa, mistä ne pystyy ymmärtämään kontekstinsa ja sen sivuston rakenteen, ja tässä mielessä minusta se on niin kuin edelleen oikein on tärkeä työkalu, josta kannattaa taas muistaa, että edelleen meillä on käyttäjiä, jotka ei tajua sitä yksinpölähtämään, jotka ei löydä sitä, eikä tunnista sitä, eikä välitä siitä, tai jotka käyttävät sitä pelkästään esimerkiksi etusivulle siirtymiseen. Ja sitten murupolkuhan myös ylläpidon kannalta niin kuin mielenkiintoinen, koska me ollaan tällaisissa sisältövarastotyyppisissä julkaisualustoissa. Niin kuin meidän julkaisujärjestelmät on sellaisia, että niihin ei tehdä enää niitä hierarkkisia niin kuin rakenteita, niin millä ne murupolut sinne sitten järkeväksi saadaan, niin se on ihan oma jumppansa. Totta, niin on sekin ajateltavana, kyllä. Joo, tartutko vielä sieltä johonkin vai pistetäänkö me lähetys poikki? Ja täältä nimittäin esimerkiksi mä jäin miettimään tätä personointia, että ehkä me pitää Perttu ottaa tänne lauteille sitten puhumaan vielä tästä asiasta. Ja mähän on sitä mieltä, että se on ihan niin kuin yhden webinaari-aihe on personointi, mutta pistämme kuulkaa korvan taakse, jos se oli, että ensi kesään mennessä voisi olla tulluksikin. Mutta tämmöinen kato tuli mieleen, että joka kanssa mua on kyllä kiehtonut niistä päävalikoista, että että sehän jos ongelma on juuri se megamenunkin osoittama se, että silloin kun jos sä klikkaat päävalikoon jotakin kohtaa ja sulle pullahtaa siitä auki valikko, niin silloinhan sä valitset siitä valikosta jonkin, etkä mene sinne pääsivulle. Niin tällehän niin kuin ratkaisuksi nyt on, ja tämä on hyvin trendikäs on minusta, että on haettu ratkaisuksi sitä, että siinä on niin kuin 2 klikattavaa kohtaa siinä päävalikossa, että siitä valikossa olevasta sanasta mennään sille sivulle, ja sitten sen vieressä on joku nökötin, ja sitten sitä nököä klikkaamalla avautuu se valikko, missä on ne sivuosion alakohdat. Ja että jos me kysytään, onko meillä kokemusta, että miten se vaikuttaa niihin, että mennäänkö niille ländäreille, niin ei mennä. Että kyllä se edelleen niin kuin se on niin puoleensa vetävä se nökö, että ihmiset niin kuin mieluummin klikkaa sitä nököä. Ja se on aika polku.
Niin, Aika paljon. kyllä. Mutta se on siis, tietysti jos me ajatellaan tämmöisiä koontisivuja, mitä on tällaisten niin kuin pääosioiden tarpeisiin tehty, niin sinne voidaan ohjata sitten muuta kautta. Että se ei ole se navigointi, ei ole se tärkein reitti päästä sille, vaan se voi olla jonkunlaisina sisältönostoina muilla pääosioilla tai alaosioilla, että nyt niin kuin kiinnostaa se talviliikunta, niin sellaiselle pääosiolle pääsee niin kuin muuta kautta, että se ei ole ehkä sen navigoinnin kannalta se tärkein kohta. Kyllä, joo, totta. Ja sitten tosiaan niin kuin sieltä käyttäjän kannalta, niin jotkut käyttäjät ei tosiaan ehkä koskaan tajua sitä, että tässä on 2 klikattavaa kohtaa. Ja ainakaan ensimmäisellä kerralla, ehkä sitten kun on käynyt harjoittelemassa. Niin... Totta, kyllä. Mutta joo, personoinnista pidämmekin erillisen webinaarin. Ja sitten mietin, onko me nyt suunnilleen vastailtu? Kyllä me tuolta kuumat teemat otettiin jo esille, eli näin voitaisiin kiittää uudestaan ja toivottaa hyvää alkavaa joulun aikaa. Kyllä, oikein auvoisaa ja valoisaa Lucian päivää. Yes. No niin, moikka.